No niin, tänään unboxattais juttuja tai kamerajutskia. Tämmönen kameralaukku. Sitten muistikortti. Ja sitten tämmönen tuli kaupan päälle sai tämmösen putsan. Ja täältä tulee itse kamera. Tällainen vehje. Joo. Aloitetaanpas ensin kameralaukusta. Noin. Toi voidaan laittaa tonne pois. Toi takaisin tohon. Sakset. Sakset. Sitten sakset tosta. Noin. Mikäs tämä? No. Pitääkö sinne leikata? Pitää. No. Mihin sitä pitää laittaa kiinni? Noin. Kameralaukku on siinä. Laitaanpa se tonne noin. Sitten muistikortti. Tästä vaan alat. Oikein sieltä. Oikein ostat toi. Ja sitten itse muistikortti. No hei hei. Siinä semmonen. Sitten päästään itse kameraan. No, tästä löytyy sitten on tällaisia kaikenlaisia lisäosia pystyy hankkimaan sitten, jos haluaisi. Sitten täällä on ohjekirjoja. Toi vähän tilaa. Roskat roskiin, noin. Sitten heitän tätä tänne päin, niin siinä on kaikki paperit tossa. Muistikortti, laukku, sitten itse kamera. Kamera siis on tällaisessa ei muovi kuin tällä. No niin. No. Toi suoja saa olla siinä vielä. Sitten laitan toi sinne alas. No. Laturi. Täällä ei laturi, mutta tää on laturin pää.
Sitten tämä näyttää olevan tää laturin pää. Tai laturi, millä laitetaan Elikkäs tää menis niin kuin tänne. Sitten täältä otetaan tämä itse laturi. No niin. Itse laturin pää. Ja se menee tänne. Noin. Ja sitten viimeinen asia. Tämä kaulanaru, tai tää, millä on laitettu, ei tää, eikö siis tämä käsi, anteeksi. No, mä katson sen myöhemmin sitten. Virtanappi. Se on akku. Laitapas. Tosta pois lukosta. Sitten tuolta. Eikö niin tietenkään? Hehe. Ei tätä edes tarvitse ottaa pois. No, elikkäs. No. Elikkäs nyt tämä menee tänne kiinni tänne töpseliin, eli latautumaan. Noin. Nyt se on siinä laturissa. Niin, nyt me voidaan muuten laittaa tämä muistikortti. Jätki pieni. Siis näin päin. No, nyt. Noin. Sitten vaan kiittää täältä. Noin. Elikkäs. Tämä. Pois. No. Elikkäs. Tämä kamera on siis niinku
iskun kestävä 2 metriin suurin piirtein ja sitten 15 metriin toi veden kestävä. Ja sitten niin sään kestävä öljyä ja sitten pakkasta kestää -10 asteeseen. Elikkä ihan suurin piirtein hyvä. Niin. Että sellaista. Elikkä me palataan sitten kun on ladannut kamera täyteen. Joista niin. Nähdään kohta. No niin. Nyt on ladannut ja sain tämänkin kiinni tähän. Sitten laitetaanpas päälle. Näin. Ai niin, se on tämmönen kalvo. No, D-kalvo päälle. Että tällainen vehjettää. Ja sitten jos tää haluaisi nyt tarkentaa. No, ei saa tarkentaa. No kun me sit tässä on off ja log. No niitä tarkentin. No. Eli kun tää on päällä, se niinku tallentaa kaikki minne sä kuljet. Ja minä koordinaateilla, niinku minä olen ottanut kuvan ja sun reitin kuvaa. Ja wifi tässä on, että voit yhdistää puhelimeen. Ja sitten yksi hauska juttu on tässä, tarkenna kiitos. No, tässä on tämmönen, pystyt säätää kirkautta. No. Sitten menu ja täällä on kaikki. Tämmönen, ja sitten sä laitat siihen niinku päivämäärää ja sitten aikavyöhykkeen sitten. Mä siis näin tosta päällä. Eli kamera säättää päivän aikaa ja tuli GPS-tietoja käytetään vain säädettäessä niin päällä. No. Elikkä nyt se niinku automaattisesti säätää sen siitä niin. Ja tästä niinku pääset tonne sinne paikkaan ja sitten tästä niin se alkaa kuvaamisen. Se siitä pois ja sitten tästä vaan tarkennus ja kuva. Näin. Täältä ne löytyy näin. Toisto. Kuvaamisen. Ja sitten tuolla ylhäällä näkyy toi mikkille ja toi puheleveli ja tällaista. No. Ja aika hyvä mikkikin tässä on. No. Että sellaista. Tulee sitten vielä testikuvausta pihalla ja katsotaan sitten. Juu. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Muistakaa painaa sitä peukkua ja painaa sitä tilan nappulaa. Ja myös kaikkein tärkeämpänä paina sitä kelloa siinä tilan nappulaa vieressä. Saat ilmoitukset kaikista, mitä minä uploadaan tai niin, kaikista mitä mä uploadaan. Niin, paina sitä kelloa siinä vaan. Ja laittakaa myös kommenteissa, tykkäsittekö vai tai pitäisikö olla jotakin parannettavaa tai jotakin sinne päin. Että ylipäätään mitä haluaisitte nähdä kanavalla.
yritän toteuttaa yritän toteuttaa mitä haluaisitte nähdä, niin yritän toteuttaa siinä. Niin, yritän toteuttaa, että ei tässä kai mitään muuta ole, että juu. Valtsukamer kiittää ja kuittaa. Se on sitten moro.